Mambo Virtanen on vinha virtahemo. Sillä Mambo Virtanen on villi luonteinen. Aina kujeillaan ja nauretaan tuolla Myllynmäellä. Meno lennokasta luontojaan on tällä väellä. Sillä Mambo Virtanen on vinha virtahemo. Oli varhainen aamu, mutta Mambo Virtaselle ei uni enää maistunut. Mambolla oli syntymäpäivä, ja hän tuskin malttoi odottaa, että päivä alkaisi. Ehkä Into ja Siri toisivat Mambolle aamiaisen sänkyyn. Oli jännittävää odottaa, mitä hauskaa tapahtuisi. Mambon syntymäpäivä alkoi loistavasti. Aurinko paistoi ja linnut lauloivat. Hei, Siri! Hei, en ehdi juttelemaan. On kiire lammelle. Hei, Mambo. Terve. Täytyy päästä pian lammenrantaan. Ehkä. Ei kai sentään. Olisivatko Siri ja Into todellakin voineet unohtaa Mambon syntymäpäivän? Hyvää syntymäpäivää! Wow, tämä on upeaa. Se oli yllätys. Saat meiltä myös lahjoja. Tämä tässä on minulta. Minä tein sen ihan itse. Hieno paperivene. Tällaisen minä halusinkin. Kiitos, Into. Sinun täytyy avata Sirin lahja myös. Ei se ole kummoinen. Minä en millään malta odottaa. Mikä se on? Mikä se on? Hienoa! Hattu! Kuinka tiesit, että toivo on juuri tällaista? Ystävät tietävät aina sellaiset asiat. Paljon onnea vaan! Paljon onnea vaan! Paljon onnea, Mambo! Paljon onnea vaan! Ystävämme Mambo! Ne olivat ihanat juhlat. Ystävykset nauroivat ja lauloivat ja söivät paljon pullia. Hei! Perhoset tahtovat purjehtimaan! Olet kapteeni! Vie ne purjehdukselle! Ankkuri ylös! Matkaan! Se pysyy pinnalla! Mutta miksi merimiehet jättävät laivan? Minne ne ovat menossa? Niillä on nälkä. Meidän hillo maistuu niille. Perhoset näyttävät pikkuisilta lentokoneilta. Lentsikoita! Hei, taitellaan paperilentsikoita! Mambo haki vintiltä vanhoja sanomalehtiä ja opetti ystävänsä taittelemaan paperista lentokoneita. Taittakaa ensin paperi pituussuuntaan. Avatkaa se ja kääntäkää kulmat näin. Sen jälkeen taittakaa sivut kulmien päälle. Kääntäkää sitten puolet vastakkain. Taittakaa ja avatkaa siivet. Ja noin. Siinä on lentokone. Nyt me voimme nousta ilmaan. Ilman matkustajiako? Laitetaan koneisiin hilloa. Hyvä keksintö. Tarjotaan lennolla lounas. Hyvä. Mambo on lentokoneen kapteeni. Lento! Hei, katsokaa, ne hyppäsivät koneesta. Ehkä ne haluavat uida. Jotkut osaavat uida ja lentää. Ja jotkut osaavat purjehtia ja syödä yhtä aikaa. Ohoi, lounas on valmis syömään. Perhoset herkuttelivat itsensä kylläisiksi, mutta olihan erityinen syy juhlia. Tietävätköhän perhoset, että on Mambon synttärit? Tietysti.
Nää tulivat mukaan juhlimaan. Tämä on elämäni paras syntymäpäivä.